Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Varmaan arvaattekin, missä autossa mä istun, kun katsotte tonne kattoon, mikä siellä möllöttää. Sehän on Pohjan tähti, eli Polestar. Joo, mun täytyy myöntää, että silloin kun mä eka kerran ajoin Polestaria, silloin 1,5 vuotta sitten kesällä, sitä Suomen harmaa tuontiautoa, joka oli mielestäni Saksasta uitettu, ja sinne sellaisen parin tunnin koeajolenkin pääsi heittämään, niin siinä oli myös tämä Performance Pack, ja mä ihmettelin vähän, että minkä takia tällaiseen perheauto on laitettu nyt Öhlinssiä ja Brembo-jarrua ja isoa vannetta ja muuta, mutta nyt kun mä oon ajanut sekä etu- että nelivetoa, niin mä alan pikkuhiljaa ymmärtämään, että se on kyllä, sopii tähän autoon. Tää on kyllä tosi hyvä auto ajettava, varsinkin niillä lisäherkuilla, niin kyllä on nautinnollinen auto ajella, että tää on kyllä ihan selkeästi meikäläisenkin suosikki talviautona tämä Polestar. Lukuun ottamatta pikkasen janosaa kulutusta, mutta muutenhan tämä on aika täydellinen paketti. Tämä olisi täydellinen paketti mulle, koska mä en enää tarvi niin hirveästi tilaa enää. Ja tämä on nyt vähän tällainen erikoisempi Polestar Arctic Circle-malli. Eli tämä on vähän niin kuin tehty tällaiseen, sanoisiko, talvirallia-autoksi tai jäärata-autoksi. Ei nyt ehkä ralliauto voi kutsua, koska ei tämä nyt ole kaikkia turvalaitteita. Ja tämä on niin kuin aika pitkälle perusauto, jota on vähän höystetty sitten alustan osilla. Eli tässä on Öhlinssin vähän paremmat iskarit, eli vielä 30 mm enemmän korkeutta ja joustovaraa kuin tuossa Performance Packissä. Neliveto tietenkin, Brembot. Ja sitten lisäksi tässä on edessä ja takana tuollaiset poikkituet. Se etupoikkituki ei näy, koska se on tuo muovien alla. Takana on myös poikkituki ja sinne on myös lisätty vähän lumilapioa ja muuta sellaista tarpeellista, jos sattuu luiskahtamaan jääradalla penkkaa. Ja tietysti nämä penkit on kunnon tämmöiset tukevat rekarot. Nyt en voi valittaa penkkien sivuttaistuesta. Nämä on kyllä aika hyvät. Nämähän on melkein yhtä hyvät kuin ihan tuommoiset kuppipenkit. Tietysti turvavyöt on edelleen nämä kullitetut perusvyöt. Ei mitään 6-pistevyötä kuitenkaan. Ja sitten tuo rengastus on tietysti aika muhkea. Eli ne on tuollaiset talvirallirenkaat. Eli siellä on nastaa vähän enemmän. Ja kumminkin on varmaan vähän eri seosta. Ja siinä on melkein 500 nastaa per rengas ja ne on useamman millin pitkät. Että tällähän niin kuin toi pito on melkein yhtä hyvä kuin asfaltilla, jos ajetaan jäällä. Ja ajoasento ja ergonomiahan tässä on tosi hyvä. Joo, kivahan tätä olisi tietysti päästä kokeilemaan ihan tosiolosuhteisiinkin, koska tää nyt on vaan täällä Herttoniemen Polestarin showroomissa, että voi vaan unelmoida, millaista olisi ajella tällä jossain jäällä. Oikein kunnolla päästellä sivuluisua. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit.